minä olen aina sanonut kaikille, että yksi syy varmaan, miksi minusta on tullut urheilija ja kilpaurheilija, että minä olen ollut pienenä hirmu aamuun, että koulu on ala-aste on tuossa 600 metrin päässä ja bussi tuli aina koulusta katsoen sieltä toisesta suunnasta ja silloin kun se bussi meni tuosta meidän kotipihan ohi, niin sen tiesi, että toiset odottaa siellä koulun pihassa jo sisäänpääsyä ja minä olen vielä aamupalapöydässä, että kyllä siinä harva se aamu jonkunnäköisiä juoksuvetoja repun kanssa otettu, että sinne kerkee ja todennäköisesti se tilanne on ollut aina niin, että kun minä olen ollut paikalla, niin silloin on ollut kaikki paikalla, että ehkä siitä ne sitten ne sprinttigeenitkin on tullut, että 600 metriä se on varmaan siinä iässä ollut kouluvehkeet päällä 3 minuuttia. 630 metriä 208. On se vähän parantunut. Ensimmäisiä urheilulajeja varmaan on ollut nimenomaan se hiihto sitten, että sitä on tullut tehtyä jo alle kouluikäisenä niin kuin ihan näissä kyläkisoissa ja sitten ja juoksuakin joo, mutta että ehkä se on ollut vaan sellaista, että kun jossakin on ollut kisa, niin siellä on käyty ja sitten varmaan kouluun mentäessä heti niin tuli se lentopallo sitten kuvioihin sillä lailla, että mulla on 2 isompaa isoveljeä, jotka pelasivat salibändiä ja jääkiekkoa ja heitä kun käytettiin tuolla Enon kylällä sitten harjoituksissa, niin minun piti tietenkin sitten jotakin sillä väliaikaa tehdä, että äiti pystyi sitten kuskaamaan meitä kaikkia ja me käytiin äitin kanssa yleensä hiihtämässä ja sitten jonkun kerran niin minä näin siinä hallilla, että siellä on lentopallotreenit menossa ja olin sanonut äitille, että tuota minä haluan kokeilla ja se olikin yksi semmoinen, niin kuin, mikä kulki sitten pisimpään siinä matkassa, että yhteensä sitten se 7 vuotta ja itse asiassa vielä kun sitten urheilulukio meni ja tavallaan se lajivalinta oli selvä, niin jotenkin se lentopallo vielä siellä Sotkamon jymyssä oli niin kuin mukana ja enkä osannut siitä sillä lailla luopua niin kuin kaikesta kerralla, että se säilyi niin kuin kaikista pisimpään. Tietysti siinä tuli kaikenlaista muuta, että jääkiekkoa pelasin 2 vuotta Enon Jetsissä ja jalkapalloa Lehmonpallossa ja Jipossa. Meillä oli semmoinen yhdistelmäjoukkue. Jalkapalloa me hyvin paljon pelattiin tällä niin kuin koulussa ja kylällä ja veljien kanssa. Mutta itse asiassa siinä joukkueessa sitten vaan sitten muutaman vuoden, että harjoitusmatkat oli liian pitkät. Mutta yleisurheilua ja juoksua ja kaikki vaan. Ja se koko ajan se hiihto ja ampumahiihto oli vaan sitten yksi laji muiden joukossa, että ne ei oikeastaan ollut sen tärkeämpiä kuin sitten muutkaan. Ampumahiihtoa minä olen varmaan ensimmäisen kerran kokeillut varmaan 12-vuotiaana, että mulla oli tuossa junioriaikainen coachi, tai valmentaja, joka laittoi suksia ja Puhakan Jukka ja hänen tytär, joka oli sitten 5-6 vuotta vanhempi, niin halusi sitten kokeilla ammuntaa ja me käytiin itse asiassa Lehmossa muistaakseni, on edelleenkin varmaan se sisäampumarata ja sieltä se on niin kuin alkanut. Mutta että milloin siitä nyt sitten tuli tavallaan se ykköslaji, niin varmaan sitten siinä vaiheessa kun urheilulukio meni ja se lajivalinta piti tehdä, että siinä vaiheessa piti yksi laji valita ja se oli jotenkin kuitenkin itselle se semmoinen, mitä halusi tehdä sitä kaikista eniten. Minä koen kuitenkin, että se monipuolinen tausta, mikä mulla on monien vuosien eri lajeista, niin se on sillä tavalla edelleen tukee minua, että minä olen säästynyt. Mulla ei ole isoja loukkaantumisia eikä leikkauksia ja sillä tavalla se on, kyllähän se niissä koordinaatiotaito-ominaisuuksissa eniten näkyy, että jos sieltä kestävyysominaisuuksista joudutaan vähän paikkaamaan ja sitä harjoittelua tekemään, kun ei ole koskaan sitä lajiharjoittelua niin kauan tehty, niin kyllä se näkyy sitten kaikessa muussa, lihastasapaino, voima, taitotekniikka, kyllä siitä varmasti semmoinen hyöty on ollut, jota sitten tietyllä tapaa suosittelee kyllä kaikille, että ei kannata liian aikaisin ehkä sitä yhtä ja ainutta. Tietysti joillekin se on sitten selvempi, että
että on se selkeästi se intohimo olla vaikka hiihtäjä tai ampumahiihtäjä hyvin nuorena, mutta mulla ei ehkä semmoista paloa ollut sitten vasta sitten lukion siirryttäessä tai oikeastaan sen lukiovuosien loppupuolella tuli se, että minä haluan olla parempi ja minä haluan olla tässä hyvä ja edelleen sitä työtä on vielä vähän kesken. Täällä edelleen vanhempien kotona ja kotipaikassa on sitten nämä kaikki palkinnot tätä vuosien varrelta ja ehkä tässä näkyy myöskin se, että on aina ollut enemmän niin kuin intohimo siihen kilpailemiseen ja siihen puoleen kuin sitten, että välttämättä juniorivuosina niin intohimoinen harjoittelija olisin ollut, että se tuli vasta sitten myöhemmin, että kyllähän se harjoittelu pitkälti oli sitä, että kesät, talvet käytiin 3 viikossa kisoissa ja sitten tavallaan sitä vaikka yleisen liikunnan määrä oli iso, niin semmoista minkäännäköistä suunnitelmallista harjoittelua se ei kyllä ollut, mutta että kyllähän se jonkunnäköistä kestävyysharjoituksesta käy tietysti pelata 5 tuntia futistakin, että eihän se nyt sinänsä sen huonompi ole, ja kyllä varmasti semmoinen niin kuin mielelle ja on aina tykännyt liikkua myös porukassa ja joukkueena ja niin päin pois, niin kyllä sen motivaation kannalta mulle varmasti on ollut tärkeää, että siinä on ollut kaiken aikaa niitä ystäviä ja joukkuetovereita. Eli oli semmoinen kuusikko, että meitä oli Tanskasen Lasse, Räisäsen Heikki, Toivasen Tapio, sitten tyttöjä oli nuorempia, niin Toivasen Laura, Revon Sarianna ja minä. Meitä oli 2 viestiporukkaa ja sitten itse asiassa myöhemmin tuli vasta tavallaan vielä nuorempia poikia siihen, Toivasen Ahti, Revon Mikko ja siinä oli useampi niitä nuorempia poikia, joiden kanssa ei sitten niin paljon enää kerennyt olla, mutta siitä on edelleen, Ahti on maajoukkueessa siitä porukasta ja taitaa kaikki siitä kuusikosta oli jossain vaiheessa nuorten MM-kisoissa esimerkiksi edustamassa Suomea, että meillä oli hirmu hyvä henki ja tietenkin reenattiin paljon ja vaikka se oli enemmän semmoista leikkimielistä ja vähän kilpailuomasta se harjoittelu, niin se on varmasti semmoinen, mikä minut on sitten pitänyt, että minä olen aina jotenkin vaatinut sitä, niin kuin sitä että on kivaa ja on niin kuin tavallaan tekemisen meininkiä ja tehdään, niin kuin, että semmoinen hirmu yksin keskittyminen metsässä puurtaminen ei ole ehkä koskaan ollut minun juttu sitten. Ennen kuin vasta sitten ehkä aikuisiällä on tullut se, että nauttii siitäkin, että saa tehdä yksin ja on aikaa, tilaa ja ajatuksille ja sille harjoittelulle miettiä, mitä sitä on tekemässä, eikä vaan tehdä.